Oikein hyvää iltapäivää ja lämpimästi tervetuloa tänne Suomalais-Japanilaisen yhdistyksen järjestämään kulttuuriseen paneelikeskusteluun, jossa meillä on tänään aiheena hyvin monipuolinen säveltäjä, musiikintekijä, toimija ja ajattelija Ryuichi Sakamoto, joka kuoli lähes päivälleen vuosi sitten 28.3.2023 71 vuoden ikäisenä. Alussa meillä oli valtava ilo kuulla Sakamoton musiikkia. Me oli esiintymässä Helsingissä asuva pianisti Ido Akov, joka soitti kappaleen Sakamoton tuoreimmalta ja sitten myöskin viimeiseltä albumilta 12, joka ilmestyi noin 2 kuukautta ennen Sakamoton poismenoa. Mulla on tänään, meitä on 3 keskustelemassa täällä. Vieressäni on japanologi ja kääntäjä Miika Pölkki. Toisella puolella niin ikään japanologi ja kääntäjä Aleksi Järvelä. Hyvää iltaa kaikille. Ja itse olen Lasse Lehtonen, japanilaiseen musiikkiin erikoistunut tutkija. Se, mitä me tänään yritetään vähän saada irti, on sitä, että mitä me voidaan nyt näin vuosi Sakamoton poismenon jälkeen katsoa hyvin pitkältä ja monipuoliselta musiikilliselta ja vähän muunkinlaiselta uralta, ja mitä me siitä voidaan erottaa ja saada irti. Ja senpä takia mun ensimmäinen kysymykseni teille kummallekin olisi, aloitetaan vaikka Miikasta, joka saattaa nyt toimia johdatteluna tai mahdollisesti ei, vähän riippuen siitä, mitä te tai me vastaamme, joka on se, että muistatko, että mikä on ensimmäinen kerta, kun olet jollain tavalla tiedostanut Sakamoton olemassaolon ja työn, ja liittyykö siihen joku tietty teos tai kappale? Kyllä varmaankin 80-luvun Sakamoton musiikki on se, mikä ensimmäisenä nuorena on tullut vastaan radiosta, televisiosta, ehkä jotenkin sarjojen, elokuvien kautta, mutta oikeastaan se, joka ensimmäisenä kolahti, koska siinä oli paitsi Sakamoton musiikki, niin Sakamoto myös näytteli, niin on ehdottomasti Oshima Nagisan elokuva Merry Christmas, Mr. Lawrence, joka edelleen on suosikkini. Ja siinä ajatus siitä, että olin tietoinen siitä, että Sakamoto on säveltäjä ja musiikintekijä, mutta se, että hän myös näytteli siinä. Ja hänen kanssaan mukana oli David Bowie, Kitano Takeshi ja ohjaajana Oshima, joka sattui olemaan vanhempinen perhetuttu, niin se jollain tavalla teki siitä hyvinkin koskettavan. Aika huikea tarina ja kiinnostava sikäli, että tuossa tuli jo heti esille se, että Sakamoto oli monipuolinen mediasäveltäjä, elokuvasäveltäjä, mutta myöskin esimerkiksi näyttelijä. Entäpä Aleksi? No kyllä jäljet johtaa samaan paikkaan sinänsä, että kyllä tämä Oshiman Merry Christmas Mr. Lawrence -elokuvan erityisesti tunnuskappale, mutta se soundtrack kokonaisuudessaan oli semmoinen ensimmäinen, missä jotenkin pää kääntyi, että mikä ihmettä on, ja sen löysin sen LP-levyn jostain hyvinkin nuorena sitten. Vähän sen jälkeen tuli nämä muut sitten tämmöiset isot Wuthering Heightsit sun muut tämmöiset, mitä elokuviin on sävelletty, niin sitten nousivat sieltä myös, mutta ensimmäinen tämmöinen havahduttava oli kyllä se Merry Christmas, Mr. Lawrence. Jotta mä en sano samaa vastausta, jonka siis voisin sanoa, koska mulla on oikeastaan 2 kilpailevaa, josta mä en ole ihan varma, että kummassa järjestyksessä ne oli, niin mä lähden eri suunnasta. Eli siis mulle vastaava kokemus oli joskus, kun olin teini-ikäinen ja kävin silloin, kun meillä oli vielä Helsingissä levykauppoja siihen aikaan. Olin klassisen musiikin osastolla. Ja siellä katsoin, että oli tämmöinen säveltäjä, kun Ryuichi Sakamoto yhtäkkiä oli jotenkin kivan näköinen levy, niin mä otin sen sitten kuunneltavaksi siinä, kun siellä sai myöskin testikuunnella, ja tykkäsin siitä levystä niin paljon, että ostin sen mukaan. Levy oli BTTB, eli Back to the Basics vuodelta 1998, ja siellä nyt ehkä se erityisesti se avausraita Energy Flow oli semmoinen, joka heti jollain tavalla vei mukanaan. Mutta siis itse asiassa siitä tuli aika lyhyt matka siihen, että todella sitten innostuin myöskin Merry Christmas Mr. Lawrenceista, koska siitähän on siitä tunnuskappaleesta, mihin viittasitte, niin on monta hienoa sovitusta myös pianolle ja orkesterille sekä sitten vielä laulajalle.
Mutta siis tuossa nyt tuli kuitenkin vähän meidän vastauksissa esiin sitä, mitä toivoinkin. Ehkä voisin tietysti tästä vielä tästä Energy Flow-kappaleesta lisätä sen, että sehän siis alun perin, se on siis kaunis pianokappale, tämmöinen aika melankolinen. Mitä sitä kuunnellessa ei uskoisi on se, että se on alun perin sävelletty Japanissa energiajuoman televisiomainokseen. Mutta siis tavallaan se myös omalta osaltaan kertoo siitä, että miten monipuolinen toimija Sakamoto on. Ja oikeastaan yksi, mikä sitä myöskin tuota monipuolisuutta kuvaa, niin on tämä kirja, jonka tänne toin näytille. Se on aika raskas kantaa, mutta ajattelin, että ihan tämmöisenä todistuskappaleena, fyysisenä todistuskappaleena Kunihiko Yamastan Sakamoto Ryuichi no Ongaku, eli siis Ryuichi Sakamoton musiikki vuodelta 2008, joka siis tässä vaiheessa Sakamoto oli uraa takana 30 vuotta. Tuossa kirjassa on yli 1000 sivua. Mun piti se punnita, että kuinka painava se on, että voisin antaa teille lisää tämmöistä fyysistä todistusaineistoa. Sitä mä en tehnyt, en ehtinyt tehdä, mutta jos mietitte sitä, että viimeiset 15 vuotta toisin sanottuna vielä uralta puuttuu, niin voitte ajatella, että kuinka paksu tuo kirja ehkä olisi nykypäivänä, jos se tehtäisiin tässä hetkessä. Se, mikä tuossa on Yamastalla semmoinen suuntaava ote tuossa kirjassa, on se, että hän rakentaa tämmöistä Sakamoto-algoritmia, jonka perusteella hän on kuunnellut Sakamoton erilaisia kappaleita ja tunnistaa sieltä erilaisia vaikutteita, joita on muun muassa folk, blues, Beatles, Debussy, Bach ja moderni musiikki, johon ihan hyvin mun nähdäkseni voisi vielä lisätä esimerkiksi Aasian ja muiden maiden musiikit, jatsin, konemusiikin, teknon, minimalismin ja niin edespäin. Eli puhutaan siis joka tapauksessa, kun me puhutaan Sakamotosta ja hänen pitkästä urastaan, me puhutaan myös erittäin monipuolisesta ja jopa niin kuin monitahoisesta urasta, jossa pelkästään noista musiikkityyleistä voi joskus tuntua, että on aika vaikea saada otetta, joskin sitten siellä on myös paljon, mikä leikkaa. Ja ehkäpä tässä on semmoista, mitä me voidaan yrittää tänään vähän selvittää, että miten tätä monipuolisuuden kautta, mitä me saadaan irti Sakamotosta ja siitä, kuka hän on. Ennen sitä pienenä kertauksena, todennäköisesti me nyt ollaan kaikki, kun varsinkin täällä paikan päällä olemme, niin olemme jossain Sakamotoa varmasti kuulleet ihan viimeistään tuossa muutama minuutti sitten livenä, mutta Sakamoton urahan siis, tai tämmöinen virallinen ura säveltäjänä alkoi vuonna 1978. Hänen ensi albuminsa ilmestyi silloin, mutta hän myöskin silloin oli mukana perustamassa Yellow Magic Orchestra-yhtyettä, joka nousi kansainväliseen suosioon ja maineeseen, joka siis yhdisti hänet silloin konemusiikkiin. Ja vuonna 1980 hänet ilmestyi albumi B2 Unit, jossa on kappale Riot in Lagos, jota pidetään yhtenä konemusiikin merkittävimmistä hetkistä, esimerkiksi Guardianin arvion mukaan. Eli tavallaan tuossa kohtaa hyvin vahvasti Sakamoto vetää sinne konemusiikin suuntaan. Toisaalta siitä mennään pari vuotta eteenpäin, tulee Merry Christmas Mr. Lawrence, jossa alun perin itse asiassa Oshima kiinnitti Sakamoton siihen elokuvaan näyttelijänä, mutta hän pyysi, tai tuli näyttelemään sille ehdolla, jos saisi myöskin säveltää musiikin, ja tämä käynnisti hänen uransa myöskin elokuvasäveltäjänä. Sitten mennään 4 vuotta eteenpäin. Vuonna 1987 Sakamoto sävelsi musiikin elokuvan Viimeinen keisari, joka oletan, että on ainakin tässä maassa yksi niitä tunnetuimpia Sakamoton elokuvasävellyksiä, josta hän myöskin sai Oscarin, jossa hän käytti orkesteria ja muun muassa kiinalaisia soittimia. Eli jälleen sieltä löytyy aivan uusi ulottuvuus verrattuna noihin aikaisempiin. 90-luvun alusta Sakamoto on toimi Yhdysvaltojen ja Japanin välillä, eli hän oli vähän 2 kiintopistettä urallaan, jolloin hän myöskin teki popmusiikkia, mutta vastaavasti samalla yhä enemmän pianomusiikkia, orkesterimusiikkia, akustista tuotantoa, joka sitten pysyi hänellä ihan loppuun saakka erittäin merkittävänä, erityisesti pianosoittimina. Ja sen lisäksi siis Sakamoto, kuten nyt tänään tullaan kuulemaan, on tehnyt paljon äänitaidetta, installaatioita, vaikka mitä. Ehkä semmoinen, mitä voi miettiä yhdenlaisena määrittävänä tekijänä, on tietynlainen päättymätön rakkaus ja kiinnostus ääntä kohtaan. Eli erilaisia ääniä kohtaan, niiden löytämistä kohtaan ja ehkä myöskin ajattelua äänien kautta, joka on ainakin semmoinen teema, joka Sakamotoon liittyy hyvin oleellisesti, jota toivon, että tänään voidaan ainakin jonkin verran myöskin kosketella. Ja tähän liittyen oikeastaan on mun ensimmäinen tämmöinen niin kuin kysymykseni teille, joka on se, että usein Sakamotoa, mehän ollaan nyt jos tässä vähän päädytty siihen, että hän oli hirveän monipuolinen tekijä, mutta usein häntä määritellään ja viitataan tämmöisellä määrällä kuin säveltäjä.
Jos me ajatellaan sitä, mitä säveltäjä on, niin se on oikeastaan koko säveltäjän käsite ponnistaa länsimaisen taidemusiikin historiasta, ja siihen liittyy tiettyjä ajatuksia vaikka siitä, että säveltäjä kirjoittaa nuotteja paperille. Ja toki Sakamoto siis alun perinhan moni asia hänen urallaan vietti nimenomaan tuohon suuntaan. Hän on sanonut, että hänen ensimmäinen sävellys syntyi, kun hän oli 5-vuotias, kävi tämmöistä kulttuuripainotteista päiväkotia ja sitten näki siellä jonkun kivan pupun. Ja sitten päiväkodin vetäjä sanoi, että mitäs jos tekisi siitä taidetta. Hän päätti tehdä kappaleen Ysät Sannoyta, eli Pupusen laulu. Ja siitä alkoi hänen uransa säveltäjänä. 10-vuotiaana hän alkoi ottaa sävellystunteja. On itse sanonut tai sanoi monessakin yhteydessä, että hän koki, että hän innostui niin paljon ranskalaisen Claude Debussyn musiikista, että koki, että hän on uudelleen syntynyt Debussy Japanissa. Ja myöskin siis otti vaikutteita ranskalaisilta modernisteilta esimerkiksi, eli siis sävelsi aika villiä nykymusiikkia nuoruudessaan, mikä on ehkä semmoinen puoli, mitä ei hirveästi tunneta Sakamotosta, mutta siis selkeästi viettää sinne ikään kuin sinne perinteisesti määritellyn säveltäjän suuntaan. Toisaalta musiikkia on myöskin siis esimerkiksi etnomusikologian piirissä määritelty siten, että se on inhimillisen toiminnan organisoimaa ääntä, eli toisin sanottuna ihmisen organisoimaa ääntä. Mun kysymykseni nyt siis teille on se, että miten te näette tämän Sakamoton säveltäjyyden? Onko hän ensinnäkään säveltäjä vai onko hän jotain muuta? Miten voimme yrittää ymmärtää ja määritellä Sakamotoa? Se on ehkä se jollain tavalla parhaiten mieltää sillä tavalla, että hän oli välillä säveltäjä ja välillä jotain muuta. Että tavallaan se nimike sinänsä, että koska hän on säveltäjä ja tekee tämmöisiä asioita, niin se ei niin tavallaan semmoisessa perinteisessä merkityksessä oikein mun mielestä päde Sakamotoon. Että enemmän se oli se, että hän kiinnostui projekteista ja joskus ne sisältävät enemmän sävellystä ja joskus vähemmän sävellystä, mutta ihan niin kuin sanot, niin hyvin suurta osaa niistä kuitenkin määrittää pitkälti tämä rajaton rakkaus ääntä kohtaan. Että kun tuossa mainitsitkin näitä kuuluisimpia, esimerkiksi elokuvien soundtrackien kautta Bertolt Lutzin Viimeinen keisari ja muut, jotka on tavallaan sitten niin kuin suurelle kansalle tuttuja, mutta se, että hänellä oli hyvin paljon niin kuin muitakin, mikä sitoo hänet tavallaan sekä, ehkä puhutaan myöhemmin sitä niin kuin filosofisemmasta puolesta ja muusta, mutta tavallaan hän esimerkiksi teki soundtrackin tähän ranskalaisesta ajattelijasta, postmodernista ajattelijasta Jacques Derridasta kertoneeseen dokkariin. Ja se soundtrack on oikeastaan, sehän on useimmiten ääniä ja suhinaa enemmän kuin perinteisiä sävellyksiä. Ja ehkä sitä voidaan avata myöhemmin, mutta mä sanon sen vaan tässä sikäli, kun se tuli mieleen myös tuosta, kun mainitsit tuon kirjan, että siitä puuttuu viimeiset 15 vuotta. Mutta se on mahdollista, että jos se osa siitä kirjasta olisi kirjoitettu, niin se ei olisi ehkä sopinut tuohon, koska se Sakamotolla painottuu myöskin niin kuin, että loppuvaiheessa tai tässä niin kuin jälkikolmanneksella tästä urasta, niin hänellä painottui se niin kuin äänen esiin tuominen. Ja hänellä oli tämmöinen, niin kuin, se ei ollut todellinen algoritmi, mutta tämmöinen niin kuin kaava siihen, mitä hän ajatteli asioita, oli tämä SN kautta M 50%. Eli niin kuin sound ja noise on niin kuin se toinen puoli ja sitten music, eli tämä sävellyspuoli on se toinen. Ja hän selkeästi alkoi korostaa niin kuin monissa sekä tämmöisissä niin kuin ääni-installaatiojutuissa, mutta myöskin niin kuin omassa soolosävellyksissänsä niin jollain tavalla sen äänen ja niin kuin, että minkälaisia ääniä tulee, kun asioita koskettaa jollain tavalla tai tämmöisistä arkisiakin ääniä, mitä hän käytti. Ja loppuvaiheessa myöskin hän on niin kuin sanonut haastatteluissa, että hän usein yritti etsiä sitä musiikkia siitä puhtaasta äänestä. Eli häntä niin kuin vähemmän kiinnosti se, että minkälaisia, jos mä painan pianolla näin, niin mikä se melodia on tai semmoisen niin kuin nuotittamisen ajatus alkoi olla vähemmän tärkeä ja enemmän se oli se, että hän niin kuin tässä Koda-dokumentissakin nähdään, että hän saattoi mennä ämpäri päässä sateeseen ja seisoa ja kuunnella niitä
vesipisaroiden kaikuja tai muuta tämmöistä niin kuin taustakohinaa ja yrittäen niin kuin siitä jollain tavalla suodattamalla ja eristämällä löytää jotain minimaalisia melodioita, mitä sitten tavallaan niin kuin nostettiin siksi melodiseksi osaksi tai muuksi, että se monella tapaa se on niin kuin kääntynyt tietyssä mielessä päälailleen. Hän on tietyssä mielessä purkanut sen niin kuin tämmöisen perusajatuksen säveltäjästä siinä niin kuin oman elämäntyönsä aikana. Ja toimii ihmisten maailmassa samalla. Mika, ole hyvä. Toi on oikein hyvin sanottu, koska epäilemättä tästä kirjasta puuttuva osa on juuri se, joka on sen musiikin kehikosta ulospurkautumista. Koska tietyllä tavalla, kuten jo mainitsit, että hän oli nuoresta musiikkipainotteisessa lastentarhassa, niin itse asiassa hän aloitti 3-vuotiaana pianon soittamisen. Ja hänen oman sukupolvensa monet muut muusikot, että esimerkiksi kirjailijat, taiteilijat, joiden kanssa hän on paljon keskustellut ja julkaissut myös kirjoja, niin niissä toistuu sellainen piikittely, että eihän Sakamoto mitään tajua, koska se on 3-vuotiaasta istunut pianon ääressä. Eli tavallaan se umpi on rakentunut siinä. Että harva on todennäköisesti saanut ainakaan Japanissa niin voimakasta tavallaan klassisen pianon kautta tiettyä klassista musiikin koulutusta. Et tavallaan jos se on synnyttänyt tietyn näköisen niin kuin oman universumin, ehkä voisi sanoa niin, että musiikki on ollut tietyllä tavalla koskematon maaperä, tietyllä tavalla pyhitetty maaperä Sakamotolle hyvin pitkään. Ja sinne ei kuulu tunteet, ne pitää erottaa. Sanat ovat ongelmallisia, sanoitukset ovat vaikeita, koska ne häiritsevät tavallaan musiikkia. Jos siitä ajatellaan, että tämä on ehkä ollut tietty lähtökohta hänelle, niin sitten taas tämä juuri mihin kirja loppuu, ja juuri tämä mainittu myöhempi aines, jossa seistään ämpäri päässä tai ylipäätään hahmotetaan ääntelyä tekemättä eroa äänen, soinnin, merkitsevän tai jonkun muun välille, vaan ylipäätään tunnustellaan. Osittain mennään ehkä jo kuultavan ohi, niin kuin, mitä voi tuntea koskettamisen mielessä tai koskettamatta, kun näkee pörröisen eläimen, niin tavallaan tuntee sen, miltä se tuntuu. Samalla tavalla ehkä ääni voi suhtautua. Eli tavallaan hän on purkanut, ensin rakentunut jollain tavalla hyvinkin suljetussa, koskemattomassa musiikkimaailmassa ja sen jälkeen purkautunut sieltä ulos. Mikä tietysti, jos 3-vuotiaana aloittaa pianon, niin joskus pianosta pitää lähteä poispäin, eikö niin? Tuo on itse asiassa sen tyyppinen pyrkimys, minkä huomaa, jos katsoo nyt taas tämmöistä niin kuin hyvin paljon perinteisempää säveltäjäkuvaa, että jos me katsotaan vaikka sen tyyppisiä säveltäjiä kuin Beethoven ja Sibelius, pystytään tämän verran vielä länsimaisen musiikin maailmassa, niin tavallaan jos me katsotaan näiden kahden säveltäjän viimeisiä teoksia, niin niissä mun mielestä on paljon aistittavissa pyrkimystä pois sieltä 5 viivan nuottiviivastosta ja siitä, mitä me voidaan tehdä ikään kuin fiksatusti, määrätysti nuoteilla kirjoitettuna. Ja ehkä Sakamoto taas on löytänyt siihen semmoiset ilmaisuvälineet, joita välttämättä näillä säveltäjillä, nyt kun puhutaan tosiaan siis yksioikoisesti säveltäjistä, niin ei edes ollut käytössään. Ja tavallaan sitä kautta itse asiassa avannut täysin uudenlaisia universumeja, jotka liittyy nyt muun muassa ympäristöön ja luontoon, kuten noissa esimerkkeissä tuli myöskin esille. Ehkä semmoinen, mikä kummatkin vähän viittasitte, erityisesti Aleksi sanoit sen myös ääneen, niin on se niin kuin ajattelu, joka Sakamoto oli erittäin voimakkaasti hänen kaikessa toiminnassaan mukana. Ja mun nähdäkseni se näkyy nimenomaan tuossa loppupään tuotannossa, siis näkyy tietysti koko läpi hänen uransa, mutta se, että miten oikeasti voi äänillä ilmaista ajatuksia, joita ei ehkä voi nimenomaan purkaa sanoiksi, kuten viittasit. Ja mun mielestä siitä erityisesti nämä aivan viimeiset albumit, Async ja sitten 12, on erittäin hienoja esimerkkejä, koska Sakamoto niissä sanoo äänellisesti paljon sellaista, mikä voi olla itse asiassa aika vaikea purkaa sanoiksi. Jos me kuitenkin yritetään sitä tehdä, kun me tässä tänään operoidaan sanoilla enemmän kuin pelkästään äänellä tai ainakin kuin abstraktilla äänellä, niin miten te näette tämän, että miten Sakamoto purkaa ajatuksia ääniin? Miten hän ajattelee äänillään, mitä hän niillä esimerkiksi sanoo? Ehkä yhtenä sellaisena vaiheena niin kuin varsinaiseen isompaan purkuun, niin voisi ehkä ajatella näin. Ei tarvitse tietenkään minkäänlaista kaarta ehkä rakentaa Sakamoton musiikista, mutta tekee mieli sanoa se, että jos oletetaan niin, että alkuun sanoitukset on tavallaan ollut sellaista, jota hän on vältellyt päästäkseen kiinni musiikkiin
ääniin itseensä. Niin sen jälkeen hän on hyvin monen tyyppisille laulajille tehnyt hyvin paljon ja yhdessä tehnyt musiikkia. David Sylvian, japanilaiset Onyki Taiko, ties ketä. Ja tavallaan niin kuin hyvin erityyppisten laulajien kanssa yhteistyö on selvästi ollut sellainen, jossa vähän niin kuin haetaan sen sanan ja sitten taas musiikillisen jonkunnäköistä, miten ne toimii. Ja se, että ehkä sen tyyppinen niin kuin pallottelu siinä, että näitä ei tarvitse välttämättä niin jyrkästi erottaa, koska me ei ihan varmasti voida tietää, että missä sana ja ääni menee. Että tavallaan minusta tuntuu, että sen tyyppinen oivallus on jossain kohtaa tässä yhteistyöprojekteissa syntynyt hänelle, ja se on tavallaan avannut sen suunnan. Joo, olet varmasti ihan oikeassa, ja se tavallaan hänellä on kuitenkin oikeastaan heti alusta lähtien se tietynlainen muiden artistien kanssa tehty yhteistyö, hän on määrittänyt sitä, että alkaen siitä Yellow Magic Orchestrasta ja sitten jo heti 80-luvun alussa, niin hän kuitenkin Lontoossa tapasi David Sylvianin ja he heti loivat tämän Bamboo Houses-teoksen ja tavallaan sitten vierailivat toistensa levytyksillä, niin siinä on jonkinlainen semmoinen, että tavallaan, että vaikka hänellä on ollut se, niin kuin sanoit, se tietynlainen kuplamainen musiikkimaailma niin kuin siinä omassa päässään, mutta hän on myös osannut varhain, niin kuin, että jos ei hän itse osaa tehdä sitä toista asiaa, niin hän on löytänyt ne ihmiset, kenen kanssa se saadaan tapahtumaan. Ja sehän tavallaan niin kuin luonnostaankin purkaa niitä tiettyjä omakohtaisia asetelmia tai pelkästään niitä omia ongelmia, että ne sävellykset ei pyöri pelkästään niin kuin sen oman maailman sisällä, vaan se tavallaan siinä on se toiseen maailmaan siirtyminen niin kuin toisen taiteilijan kautta. Ja ehkä myöskin niin kuin se, kun kysyt tavallaan niin kuin nimenomaan sitä purkamisesta, niin jollain tavalla hänellä oli kyky niin kuin kyllä kysyä kysymyksiä ja niin kuin tavallaan ihmetellä, mikä johtaa siihen tavallaan siihen niin kuin sovinnaisen tai totutun purkamiseen. Ja tietysti on se tavallaan se ajattelun toinen puoli, se mielenkiinto asioita kohtaan, että niin kuin kun mainitsit nämä viimeiset levytykset, erityisesti tämä async, missä tavallaan se konsepti on siis sitä, että asiat eivät ole synkassa, ne eivät osu kohdilleen. Niin hänellähän oli tavallaan tämmöinen niin kuin kysymys päässään siitä, että miksi on näin, että ihminen aina hakee sitä synkkaa. Ja tavallaan jos mietitään musiikin teoriaa, niin silloinhan se tavallaan se, miten kaikki melodiat ja rytmit kaikki rakentuu, niin silloin me oletetaan sinne se tietty synkronointi, jolla se koko paletti tavallaan pyörii, mutta että jos se vedetäänkin pois, niin mihin tämä niin kuin oikeastaan sitten rakentuu. Ja hänellä oli esimerkiksi tämmöinen, niin kuin, se oli tämmöinen testi, että 10 ihmistä, jota pyydetään pitämään jotain ääntä, mistä itse tykkää, niin muutamassa minuutissa kävi vääjäämättä niin, että ihmiset alkoi synkkaan sitä omaa äänenpitoa toiseen ihmiseen, ja siitä tuli tavallaan semmoinen niin kuin äänikaava tai jonkinlainen rytminen tai melodinen tavallaan, että se järjestys alkoi rakentua sinne. Ja hänellä nimenomaan ajatuksensa oli siinä, että hän halusi säveltää semmoista musiikkia, missä se ei koskaan tapahdu. Ja että miksi se on niin vaikeaa, että se on jotain inhimillistä siinä sen synkan hakemisessa. Ja tavallaan se, että tuossa niin esimerkiksi se yksinkertainen kysymys, että miksi ihmeessä me niin kuin haetaan se synkkä, että miksi se on oikeastaan siellä ja sitten tavallaan yrittää säveltää niin kuin musiikkia, jossa se ei tapahdu, niin vaikka se on hyvin tämmöinen niin kuin simppeli ja yksinkertainen asia, niin se on niin keskeinen, että niin kuin hyvin harvalle ihmisille tulee mieleen kysyä, miksi se on näin, tai kokea, että olisi mielenkiintoista kuulla, jos näin ei olisikaan, vaan ihmiset tuppaa ajattelemaan sitten, että ainahan se on, että tähänhän se musiikki perustuu, niin hän osasi tavallaan kysyä sen, että mutta entä jos ei, niin mitä sitten tapahtuu, ja se on mun mielestä se niin kuin tietty sitä purkamista tuottava. Enemmän kuin itse tarkoituksellisesti se, että hän halusi purkaa, niin hän kysyi kysymyksiä, joita ei aina perinteisesti oltu kysytty.
Siinä mun mielestä nimenomaan tuo oli hienosti sanottu tuosta Async-albumista ja nimenomaan toi epäsynkronin käsite siinä on mun mielestä hirveän kiinnostavasti kommunikoitu ja järjestetty, koska sehän siis tavallaan nimenomaan siinä Sakamoto saa sen näyttää sen, että miten kaoottisia asiat voi olla, tai toisaalta, että tarviiko niistä edes käyttää semmoista termiä kuin kaoottinen, tai miten kaoottinen meidän maailma voi olla. Hänhän siinä vaiheessa itse oli useamman vuoden sairastanut syöpää, mikä siis ilmeisesti, tai niin kuin hänen haastattelukommenttiensa perusteella myös kuuluu siinä tietyn epäjärjestyksen hakemisessa ja toisaalta sen kaiken hajottamisessa, mitä me ehkä ollaan totuttu kuulemaan musiikkina tai näkemään musiikkina. Eli siinä on siis mun mielestä kiinnostava tavallaan vähän sen tyyppinen poistuminen sillä albumilla, juuri mistä tuossa aikaisemmin puhuttiin. Ja ihan vastaavahan tapahtuu tuolla albumilla, mistä kuultiin äsken, tuo ihan viimeinen 12, jossa se on varmaan teille tuttu. Siis siitähän on sanottu, että se on niin kuin tavallaan aika, tai se vähän riippuu kuulijasta, että miten sen kokee, että onko se inhimillistä vai onko se järkyttävää, vai onko se ajatuksia herättävää, että Sakamoton hengitys kuuluu siinä koko ajan, jolloin se on itse asiassa, se on mun nähdäkseni siitä myöskin maalautuu semmoinen tietynlainen näkemys siihen, että mitä me oikeastaan ollaan kuuntelemassa, kun me kuunnellaan sitä albumia. Ja jotenkin tämän tyyppisen ajatusten nostamisessa Sakamoto on aina ollut mestari, mutta ihan erityisesti näillä hänen viimeisillä albumeillaan. Mutta ehkä vielä voi niin kuin lisänä sanoa, että myös tavallaan jos verrataan sanoihin, joita me käytetään nyt tässä, niin sanathan viettävät kanssa. Lauseet kummasti tuntuu menevän johonkin suuntaan ja me haetaan jotenkin, että se jollain tavalla jäsentyy se sanojen ja ajatuksen ja mitä nyt siinä yritetään jotenkin kehkeyttää yhdessä. Nehän yhtä lailla viettää. Ja tavallaan se, että äänimaailmassa ihan samaa tapahtuu ja se, että jos kirjoittaa niin, että käy taistoa sitä kielen ikään kuin vievyyttä vastaan, houkutusta vastaan, niin silloin monesti syntyy sellaisella jännityksellä varustettua kieltä, joka pysäyttää miettimään, missä mennään. Ja se ei tarvitse siellä välttämättä runoutta, se voi tapahtua jossain muussakin muodossa, mutta se, että siinä on ihan ilmiselvä analogia, ja tämä analogia tulee myös esiin itse asiassa yllättäen hänen myös 80-luvun keskusteluissaan. Esimerkiksi Yoshimoto Takagi, joka on ehkä sodan jälkeisen Japanin keskeisimpiä ajattelijoita, niin hänen kanssaan käymässä dialogissa itse asiassa Yoshimoto sanoo, että kun se kieli aina ja sanat meinaa niin kuin viettää yhteen suuntaan tai tiettyyn suuntaan, niin se kirjoittaminen jatkuu taistelua sitä vastaan. Ja silloin, kun taistelee ja se hierto on riittävän kova, niin silloin monesti se ajatus kiteytyy. Ja Sakamoto sanoi, että se on juuri se, mitä minä yritän tehdä musiikissa. Ja se on kiinnostavaa, että hän sanoi sen 80-luvulla, jolloin hänen musiikkinsa ei ollut vielä sitä. Toisaalta, niin, sano vain, jos olet sanomassa. Vaan lisäyksenä, että tosiaan siinä niin kuin 80-luvuilla, niin siinä tavallaan, että siinä tulee se, niin kuin tavallaan sanoitkin, niin siinä on se konemusiikin pohja ja sitten sinne alkaa tulla semmoisia, hän selkeästi niin kuin hakee jotakin, mutta sinne tulee paljon tämmöisiä kansanmusiikkielementtejä eri kulttuureista ja hän tavallaan niin kuin, pistää niin kuin ristikkäin asioita, jotka normaalisti ei kuulu yhteen ja siinä on ehkä tavallaan semmoinen jonkinlainen niin kuin hakeminen, mutta tavallaan se ei selkeästi kuulu laisinkaan niin kuin sillä tavalla, kun hän tuossa sen niin kuin Yoshimoton pohjalta sanoittaa. Siis sehän mun mielestä näkyy kanssa siinä vielä, jos puhutaan nyt sanojen ja musiikin yhdistämisestä, että mainitsit Onuki Taekon muun muassa, jonka kanssa Sakamoto on tehnyt paljonkin yhteistyötä ja yhteisiä levyjä. Samoin hänen entisen puolisonsa Jano Akikon, joka siis on erittäin kiinnostava laulaja, pianisti. Mä en uskalla enempää sanoa, hänen usein liitetään eri genrejä, mutta mä en uskalla niistä mitään sanoa ääneen, koska mä en ole samaa mieltä, että niitä voi häneen liittää. Mutta siis tavallaan se, että hän on esimerkiksi kummatkin ja monet muut on Sakamoton kanssa yhdessä esittänyt Sakamoton aika tunnettuja kappaleita, jotka alun perin saattaa olla sävelletty pianolle tai kirjoitettu pianolle tai orkesterille tai jollekin muulle kokoonpanolle. Se, kun niihin tulee eri sanat ja eri laulaja, eli siis eri ääni, eri soundi, jos haluatte, niin se mun mielestä myös muuttaa sitä Sakamoton musiikkia aika paljon. Se on itse asiassa myöskin ehkä, tai yksi tapa ehkä lähestyä sitä on, että sellainen teos,
joka on tietyllä tavalla suljettu kokonaisuus, niin ei ole ollut Sakamotolle mitenkään tärkeä eikä mitenkään lähtökohta. Et ottaen huomioon, että tavallaan aika klassinen niin kuin piano, klassisen musiikin niin kuin soittajapohja, ja siihen nähden on aika mainiota, että Sakamoto ei näissä nuoruudenkaan teoksissaan piittaa niin paljon siitä teoksesta. Eli se, että siihen tulee niitä lisäkerroksia sillä, että se kappale saa oman laulajansa, saa jonkun muun sanotuksen ja se alkaa elää. Ja sitten se saattaa tulla takaisin ja hän itse rupeaa soittamaan sen toisen tavallaan. Se ei ole ehkä tulkinta vaan, se tavallaan niin kuin niitä kappaleen kerroksia ja ne saa elää. Et se on yksi musta poikkeuksellisen niin kuin avoin suhtautuminen siihen, että ei rajata, että tässä on tämä teos, vaan se saa... Se muodostuu vasta, kun on muita tekijöitä. Joo, ja se mun mielestä varsinkin niissä varhaisemmissa soololevyissä, niin ne on myös hyvin siinä on täysin niin kuin erilaisia kappaleita, että niissä ei ole semmoista niin kuin esteettistä yhteensitovuutta välttämättä, että sitä ei ole selkeästi koettu tärkeinä, vaan siellä saattaa olla hyvin niin kuin erilaisia kappaleita, eri genreistä musiikkia tavallaan sekaisin. Ja siitä puuttuu just semmoinen, niin kuin, että tavallaan hänellä voi olla niin kuin ajatuksen tasolla joku konsepti, mitä on tutkittu, mutta niin kuin se ei esteettisellä tavalla niin kuin välttämättä tule, että sitten kun hänen soolopianolevynsä, niin ne tietysti niin se instrumentin kautta tietyllä tavalla yhdenmukaistuu. Tämä 1996 niminen ja sitten tämä BTTB ja sitten alkaa tulla tämä, niin kuin, että sillä yhdellä instrumentilla tulkitaan niitä erilaisia kappaleita, jolloin ne tietyllä tavalla yhdenmukaistuu, että siitä tulee joku eri asia nousee siitä kappaleesta pinnalle kuin mitä se saattaa olla jossain aikaisemmassa levytyksessä, mutta monesti niissä albumeissa ei ole semmoista niin kuin esteettistä kantavaa teemaa tai tämmöistä, niin kuin, mikä olisi jotenkin välittömästi kävisi ilmi siitä. Se kertoo myös määrittelyn vaikeudesta ja siitä ylipäänsä se asettaa mun sen kysymyksen, että tarviiko meidän yrittää edes määritellä. Mun nähdäkseni ei. Mutta kanssa siis siitä, että miten tavallaan voi ajatella just sitä, että miten voi vapautua. Siis mun mielestä Sakamoto sen osoittaa mestarillisesti, miten me voidaan vapautua semmoisesta fiksasuusta käsitteestä kuin teos, joka voi enemmän näkyä esimerkiksi vaikkapa jonkinlaisina renkaina tai kehinä, kuten vaikkapa vesirenkaat, jotka lähtee leviämään monen suuntaan ja kohtaa sitten ennen pitkään jotain muuta. Mun mielestä siis se on se, mitä Sakamoto nimenomaan tämän tyyppisellä toiminnalla tekee. Ja siitä vaan yhtenä tämmöisenä konkreettisena esimerkkinä mun mielestä hirveän hauska on se, että hän esimerkiksi 2000-luvun alussa äänitti brasilialaista bossa novaa, siis näitä Antonio Carlos Jobimin tunnettuja biisejä, joka siis taas on tehty aivan uudella tavalla se, mitä hän tekee sen Jacques ja Paula Morelenbaumin kanssa, joka kertoo siis todella niin kuin monipuolisesta toiminnasta. Tuossa sitten tietysti semmoinen, mikä vähän niin kuin tuli tuosta sohinasta mulle itselleni mieleen ja sen tyyppisestä niin kuin äänien etsimisestä. Ja sitten mainitsit konkreettisesti sen, että hän on ollut ämpäri päässä kuuntelemassa sitä sadetta ja sen ääniä. Ja sitten toisaalta siis me ollaan kaikki nähty se Kooda-dokumentti, jossa muun muassa kun hän äänittää sitä sulavaa ikijäätä, joka on niin kuin sekä jotenkin se, että mitä se ääni silloin vangitsee, on ihan äärimmäisen pysäyttävä ajatus. Samalla oikeastaan niin kuin se ääni itsessään muuttuu jopa aika kamalaksi siinä kohtaa, tai vähintäänkin pysäyttäväksi. Mutta jotenkin siis toi Sakamotolla varsinkin sit näissä loppupuolen äänissä, mitä hän tuotti ja etsi, ehkä jo aikaisemminkin, mutta nimenomaan tuo ympäristö- ja luontoyhteys. Miten te näette sen, että löytyykö sieltä rajapintoja musiikkiin vai tekeekö Sakamoto siinä jotain muuta? Jos jostakin pitää niin kuin aloittaa ja mistä se suoratti tulee, niin varmaan tietyllä tavalla tuossa on se modernin kysymys kytkeytyy siihen siinä mielessä, että musiikki käsityksenä on 1800-luvun tuote ja tuotitavaraa ja sitten sen kanssa on mietitty, että no mikä sitten on musiikkia, koska esimerkiksi vaikka korkeakoulut, joita perustettiin Japaniin, niin niissä oli ainoastaan länsimäistä taidemusiikkia. Eli kaikki se soitinten käyttö, laulaminen, musiikin esittäminen, mikä oli ollut pitkään oma traditio, niin sillä ei ollutkaan mikään institutionaalista paikkaa. Se hyvin kertoo sen, että siinä alkoi keskustelu siitä, että mitä musiikki on.
Ja se, että se on toki ohjannut paljon sitä, minkälaista musiikkikoulutusta harjoitetaan, miten instituutiot tavallaan tukevat sitä. Mutta Sakamoto tuskin on tämän tyyppinen niin kuin kehikko, ei ole häntä haitannut tippaakaan. Ja se, että jos tavallaan kaivetaan ei tällaisen modernin musiikkikäsityksen mukaisesti, vaan ajatellaan minkä näköistä esittämistä, soittamista, laulamista, yhdistelemistä, mitä liittyy musisointiin, että mitä on luonnon äänet, ympäristön äänet, niin siinähän ei ole mitään rajaviivoja vedettävissä kovin selvästi. Voisi sanoa, että hienoimmat japanilaiset soittimet ovat puutarhoja, koska kun siellä on miten sataa tai puro tulee tai lehdet tipahtelevat ja yleensä on kuitenkin pieni katos tai räystäs, jossa voidaan istua, niin mun mielestä on ihan turha rajoittaa soitinten määritelmää sellaisiksi soittimiksi, mitä me puhutaan. Temppelit puutarhoineen on erinomaisen hienoja soittimia, puhumattakaan metsät tai vuoret. Niin musta tämän tyyppinen ajattelu on aivan ilmeinen ja siihen varmaan osittain Sakamoton uteliaisuus, kaiken näköistä ääntä, äänikulttuuria ja perinteitä kohtaan, että varmaankin myös oma kulttuuriympäristö, jossa tavallaan tämän tyyppistä on olemassa. Se ei välttämättä ole niissä samoissa musiikkilaitoksissa, konserttihalleissa tai vastaavissa esitettävää, mutta se, että sitä on olemassa, niin jos on korvat päässä ja liikkuu elämässä, niin väistämättä rupeaa miettimään, että miten niin, musiikki on tuolla, mutta tämä ei ole. Joo, ja mä tiedän, mun mielestä se liittyy jollain tavalla ehkä niin kuin siihen, just siihen mielenkiintoon, että että hän kysyy tavallaan aina eteenpäin, että mitä joku on tai mistä joku tulee, niin tavallaan se ajatus siitä varmasti, että niin kuin mistä soittimet tulee, niin kuin puut ja muu tämmöinen, niin tavallaan se, että miten sitä niin kuin asiaa tuotetaan ja muu tavallaan on johtanut jollain tavalla hänellä siihen, niin kuin, siihen asioiden, että hän näkee asioiden yhteyksiä ja varmaan niin kuin, mä en tiedä tarkalleen mitä kautta ikään kuin hänellä esimerkiksi se ekologia on tullut niin kuin mukaan tähän osallistujana näihin No Nukes-tapahtumiin ja hänellä oli kuitenkin ehdottomasti tietty luonnonsuojelullinen agenda, mikä ei sillä tavalla niin kuin ole sen musiikin keskiössä, mutta hän, niin kuin suuri osa hänen elämäänsä ja yksi tavallaan, mikä oli hellyttävä jotenkin, tai niin kuin kertoo sitä tietynlaisesta niin kuin yleisestä aktivismista, että hän niin kuin otti aina sitten yhteyttä johonkin, jos häntä vaivasi jokin asia, niin hän yritti niin kuin kuitenkin aina sitten, hän ei pelkästään niin kuin murjottanut sen asian kanssa, vaan hän aina sitten niin kuin tarttui toimeen, niin oli tämä toki on tämä Meiji-pyhätön Meiji Jingun ympäröivä metsä, kun siitä oli puhetta, että josko siitä pitäisi pieni pala tästä pyhästä metsästä lohkaista rakennusprojekteille, niin hän lähetti henkilökohtaisesti kirjeen sitten Tokion metropolikuvernöörille Juriko Koikelle, että tähän metsään ei missään nimessä saa koskea ja muita vastaavia tämmöisiä tapauksia, niin jotenkin hän on, mun mielestä se liittyy paljolti siihen jotenkin, että hän miettii asiat aika pitkälle ja tavallaan purki ne semmoiseksi niin kuin alkutekijöihinsä ja sitten kasasi niitä uudelleen, niin jollain tavalla se ymmärrys nykyyhteiskunnasta, että jos hän on niin kuin, jos yksi taiteilijan tehtävistä on jollain tavalla ottaa osaa niin kuin yhteiskunnallisiin kysymyksiin, niin se on ehkä tavallaan niin kuin se semmoinen ulkomusiikillinen kysymys, mikä häntä on ikään kuin vaivannut, että jos purkaa nykyyhteiskunnan, niin mitä se tuottaa ja mitä sitä seuraa, niin se on ollut jollain tavalla se hänellä siellä takaraivossa. Mutta jos tuohon voi lisätä, niin epäilemättä näin, ja ainakin
mulla on tullut sellainen vaikutelma, että se ei ole niinkään ehkä tästä ekologisesta ajattelusta tai niin kuin luonnonsuojelusta tai tämän tyyppistä tavalla niin kuin ideologia tai tietty niin kuin maailmankuva perusteisesta syntynyt, vaan todennäköisesti enemmän kokemuksellinen siitä, että mikä on elinvoimainen ympäristö. Ja toki se, että miten puhutaan luonnonsuojelusta tai vastaavasta ekologisesta kysymyksestä ja ekologisista ongelmista, niin epäilemättä resonoi sen kanssa. Mutta kaikkinensa Sakamoto saa sen vaikutelman, että hän ei ole ollut ihminen, joka ensin muodostaa maailmankuvan ja sitten toimii sen mukaisesti. Se ei ole, siitä ei ole kyse, pikemminkin sen tutkimusmatkailu, juuri sen projektiluonteisuus, mistä oli jo puhetta, ja se, että kun ne asiat liittyvät toisiinsa, niin se, että niiden liitosten säilyttäminen, niiden elävöittäminen, hengessä pitäminen vaikuttaa ehkä olleen hänelle paljon tärkeämpää, ja siitä tavallaan tulee aika luonnollisesti ihmiselle otollinen, hyvä elinympäristö. Siitä on pidettävä huolta. Asioiden liittäminen jotenkin minusta hauskasti resonoi myös sen kanssa, miten me ollaan tässä puhuttu nyt Sakamoton urasta ja niistä sen eri puolista, ja siis ilman muuta tuo, mikä tässä nyt tuli vähän kosketeltua, tuo myös tietty ideologinen puoli tai poliittinen toiminta, yhteiskunnallinen toiminta, siihen voidaan ehkä vielä palata myöhemmin, mutta että siitäkin hänet tunnetaan. Että toihan on erittäin hyvä esimerkki myös siitä, että hän on niin kuin saanut keskustelijana ja ajattelijana arvovaltaa, jos hän tämmöisillä kirjelmillä pystyy vaikuttamaan asioihin. Ja kuten sinäkin sanoit, niin 90-luvun alussa jo ollut kuitenkin kuunneltu ajattelija, mikä ei siis välttämättä ole Japanissa kuitenkaan muusikoita läheskään aina koskenut ja säveltäjiä. Myöskin tuossa tuli mun mielestä hyvin kiinnostava näkökohta esiin teillä kummallakin, eli viittasit tähän, miten musiikki, eli mihin sitten keksittiin se oma sana silloin, tai nyt siis keksitty tyhjästä, mutta tämä ongakun käsite, että siis tuotiin tämä musiikin käsite, jota aikaisemmin ei japanin kielessä ollut eikä ajattelussa, ennen kuin kun se tuotiin länsimaista, ja sen takia se paljon viittasi just eurooppalaiseen musiikkiin alun perin, nykyään toki kaikkeen äänelliseen toimintaan, joka me mielletään musiikiksi. Mutta paljonhan musiikki, aina kun sitä perustellaan, että mistä ylipäänsä musiikki on lähtöisin, on nimenomaan sit loppujen lopuksi luonnon äänet ja sen tyyppinen, mitä itse viittasit, että Sakamoto pyrki paljon hajottamaan sitä tietynlaista struktuuria, mikä siihen oli annettu. Ja tämä nyt tietysti resonoi hyvin paljon sen kanssa, mitä jos me ajatellaan esimodernia tai perinteistä japanilaista, puhukaamme nykypäivänä musiikista, mutta siis niin kuin näitä eri äänen tuottamisen tapoja, mitä kuuluu Japanin kulttuuriin ennen länsimaisen hyvin aktiivisen vaikutteen omaksumista, jolloin sitten toinen oikeastaan niin kuin vastaava äänten tuottaja ja säveltäjä, joka minulle tulee mieleen, on Toru Takemitsu, joka oli 20 vuotta Sakamotoa vanhempi, joka siis muun muassa hän sävelsi japanilaisille soittimille, muun muassa bambusta tehdylle shakuhachi-huilulle, ja siinä erään teoksensa yhteydessä mainitsi sen, että shakuhachista paras, mitä siitä voi saada irti, on se, että se ääni puhaltaa sen läpi, kuin se olisi tuuli, joka käy bambuputken läpi. Ja se mun mielestä erittäin hauskasti resonoi tämän puutarha-ajatuksen kanssa samalla. Mutta nyt kun Takemitsu tuli mainittua, niin mun on pakko tässä mainita yksi anekdootti, josta se oikeastaan niin kuin menee kahdessa osassa, josta mä voin kertoa sen banaalin osan ja Miika voi kertoa jotain kiinnostavampaa, joka samalla linkittyy tähän poliittiseen aktivismiin, koska Sakamotohan oli kuitenkin siinä mielessä sukupolvensa edustaja, että hänkin, kuten monet hänen ikäpolvessaan, niin otti kuitenkin osaa tähän niin kuin uusvasemmistolaiseen liikkeeseen 60-luvun lopussa ja oli paljon siis mukana aktivistisessa toiminnassa, johon esimerkiksi kuuluu tyypillisesti ydinvoiman vastustaminen. Tämäkin liittyy tietysti ympäristöön omalla tavallaan ja tietynlaiset ideologiat, jotka Sakamoto todennäköisesti löysi jotenkin omaa kauttaan, mutta siinähän sitten oli tämmöinen pieni sivujuonne, että silloin kun hän opiskeli Tokion taideyliopistossa, joka oli nimenomaan se Japanin vanhin musiikkikorkeakoulu ja on nykypäivänäkin arvostetuin musiikkikorkeakoulu, niin hän sitten oli siellä törmännyt siihen, että Takemitsulla on tämmöisiä teoksia, joissa käytetään perinteisiä soittimia vaikkapa, tai japanilaisia soittimia, ja joissain piireissä miellettiin, että tämähän saattaisi olla vähän nationalistista. Niin siihen aikaan, kun asiat tapahtui nopeasti ja spontaanisti, niin hän pisti pystyyn tämmöisen pienen mielenosoituksen siitä, että tämmöistä vähän niin kuin nationalistista musiikkia nyt sitten esitetään. Sinne sattui paikalle itse Takemitsu, joka siinä aikansa sitä kuunteli, ja sitten sen jälkeen jäi juttelemaan Sakamoton kanssa, ja olivat siis itse asiassa lopulta molemmat sen keskustelun jälkeen molemmin puolin vaikuttuneita siitä, mitä tekevät, ja myöhemmin pääsivät sitten keskustelemaan musiikista. Ja tämä nyt tulee sitten siihen kiinnostavampaan osuuteen, tämä oli tämä banaali osuus, mutta nyt tullaan kiinnostavampaan osuuteen, eli Miika, sä oot muistaakseni
muistaakseni siitä joskus puhunutkin tuosta Takemitsun ja Sakamoton kohtaamisesta ja siitä, että mitä he puhuivat äänestä. Muistatko sitä tai haluatko siitä sanoa jotain? Valitettavasti ulkoa en muista, mitä he tuumasivat, mutta taisivat löytää tietyllä tavalla siis se tai siis tietokoneen käyttö, elektroninen niin kuin musiikin tekeminen, tällainen ei-luonnollinen äänimaailma, jota Sakamoto harjoitti sitten aluksi. Mutta toisaalta vaikka Takemitsu on monella tavalla ehkä tunnettu juuri luontomaisista äänimaailmoista, ja sinänsä tekee sanoa, että on hauskaa esimerkiksi, jos ajattelee Sakamoton kappaletta Rain, Sade, Takemitsulla on Rain Tree, joka tulee Oe Kenzaburon romaanista yhtäältä. Ja se, että siihen samaan aikaan suunnilleen niin oli myös paljon esimerkiksi runoilijoita, jotka käyttivät sademerkkiä ja yrittivät rytmittää ne sivuille niin, että niistä tulee vähän niin kuin nuotteja. Eli selvästikin tällainen niin kuin, sade, mitä se on. Keskustelu on käyty ja tavallaan ne peilaa hyvin toisiaan. Mutta se, että Takemitsu on tällainen luontomaailma, niin se, että se on varmaan se jonkalaisena me hänen musiikkinsa tunnetaan, mutta se, että Takemitsu on yhtä lailla käynyt keinotekoisen kautta. Ja se, että musta ehkä se on se, tai mä olettaisin, että näitä molempia on yhdistänyt se ajatus, että itse asiassa ihmisen pitää sörkkiä asioita ja sitä kautta päästään vasta luonnolliseen. Eli tavallaan luonnollinen sellaisenaan, niin kuin luonnontilainen luonto tai luonnontilainen äänimaailma tai vastaava, niin se on ihmiselle jotain, mitä ihminen ei ymmärrä. Ihmisen pitää sörkkiä sitä. Siinä pitää olla ihmisen jälki, haju, kolaus, hengitys, joku tämän tyyppinen. Ja sitten sen jälkeen vasta kun se muodostetaan luonnolliseksi, niin silloin siinä on se pieni ihmisen hajuinen luonto ja me pystytään ymmärtämään. Et ehkä ainakin mä näkisin, että tämä on se, niin kuin, mihin sekä Takemitsu että Sakamoto tavallaan omia teitään kyllä, mutta he tietyllä tavalla ehkä tuossa kohtaa kohtasivat. Myös sotataustaa vasten on jotenkin aika ymmärrettävää se, että Sakamotohan itse kertoi sit myöhemmin ja kirjoitti, että hän oli sen kohtaamisen jälkeen erityisen onnellinen yhdestä asiasta, jonka Takemitsu hänelle sanoi, joka oli se, että onpa sinulla hyvät korvat. Mutta toi ehkä myöskin siis kumpaakin, kuten sanoit, niin tietyssä mielessä tuommoinen asioiden asettaminen suhteessa toisiinsa, niiden väliltä ehkä friktion hakeminen, toisaalta synteesien hakeminen, mihin se johtaa, se tietty sörkkiminen, se ehkä yhdisti kumpaakin tekijää. Myös toi siis tietty keinotekoisuus, minkä mainitsit, ja sitä kautta sitten tulee mieleen semmoinen, minkä Aleksi olet kerran maininnut. En tiedä, onko se semmoinen, mikä tästä niin kuin erityisesti tiedät tai haluat kertoa lisää, mutta siis Sakamoton kiinnostus tiedettä kohtaan, tieteen ja taiteen tarttumapinnat, yhtymäkohdat, ehkä kitka jopa. Niin, mä en enää muista, mitä mä olen mahdollisesti silloin asiasta puhunut, mutta kyllähän hänellä oli tavallaan esimerkiksi, se taisi olla jopa ihan 90-luvun puolellakin, niin heillä oli tämmöisen japanilaisen filosofin Omri Shouzoon kanssa tämmöinen niin kuin keskusteluluentosarja, joka sitten painettiin kirjaksi. Ja se on nimetty hauskasti äänten näkeminen ja värien kuuleminen tai tämän tyyppisesti. Eli haettu niitä semmoisia rajapintoja siitä miten asiat ei ehkä ole, niin kuin näkeminen ja kuuleminen ei ole välttämättä niin erillisiä asioita. Mutta siinä esimerkiksi tietysti Omori kun on filosofi, niin hän niin kuin Sakamoton nuorempana miehenä sitten ikään kuin esittää tämmöisiä kysymyksiä ja Omori sitten antaa tämmöisiä tiukan filosofisia lähtökohtia ja sitten keskustelu etenee siitä, mutta he päätyvät niin kuin puhumaan sekä tavallaan niin kuin katsomisesta että kuulemisesta, eli niin kuin, ihan niin kuin tavallaan optiikasta ja niin kuin äänen väreilystä, että mennään sinne, niin kuin, koska voidaan niin kuin laskea, että ääni värisee sillä tavalla, että se on niin kuin, missä se havaintokynnys ylittyy ja ihan niin kuin tämmöisiin kysymyksiin he siitä niin kuin lähtevät kehittelemään sitä ajatusta ja se on mun mielestä hieno se. Muistaakseni se on viimeinen luku tavallaan on sitten otsikoitu, että ei ole minä, ja he pohtii sitä, että missä minä niin kuin, ihmisen itse on. Ja siinä
Omari nyt vetää sitten tämmöisen niin kuin Wittgensteinilaisittain, että jos tuntee tavallaan, että jos lähdetään tällä runollisesti, että onko minä tavallaan niin kuin sydämessä tai sielussa tai muuta, mutta että jos tämmöinen että kivun tunto, niin että kyllä se on sitten jossain pohkeessa tai jossain muussa, että ei se minä ole silloin niin kuin missään sydämen syvyyksissä, mutta tavallaan sitten, että entä jos kuunnellaan musiikkia, että missä se minä silloin sijaitsee ja tavallaan niin kuin, tavallaan päätyy toteamaan, että se on niin kuin hajautettu, että se niin kuin yhtenäistä minää, joka voitaisiin aina paikantaa johonkin samaan paikkaan, että sitä ei tavallaan niin kuin siinä ole, vaan se jollain tavalla se riippuu siitä kokemuksesta ja kokemisen tavasta, että missä milloin sijaitsee. Että siinä on tavallaan niin kuin mun mielestä mielenkiintoinen, että ei tarvitse välttämättä perehtyä niihin näihin niin kuin optiikan perusteisiin, mutta ikään kuin se on hauska keskustelu siinä mielessä, että säveltäjä miettii niin kuin aistikokemusta täysin eri tavalla kuin sitten filosofi, että missä on se joku niin kuin äänen tai jonkun niin kuin fotonien havaitsemisen ongelma tai muuta, mutta että miten se tarkoittaa sitten niin kuin aistikokemuksena, niin se on erittäin mielenkiintoinen keskustelu. Mutta siinähän siis myös Sakamoto oli nimenomaan tuossa, jos nyt ajatellaan, että siinä on nyt tässä tapauksessa filosofia ja musiikin tekijä rinnakkain, mutta siis esimerkiksi just tuossa, miten nyt alun perin, tai siis aluksi puhuttiinkin, hän oli kuitenkin monipuolinen mediasäveltäjä ja teki siis paljon myöskin tämän tyyppisten rajapintojen yli yhteistyötä. Että semmoinen, mikä mulle tulee mieleen, paitsi niin kuin ilmiselvästi nämä hänen elokuvasävellyksensä, muu mediasävellys, kuten mainokset ja sarjat, niin esimerkiksi siis se, että hänelle tuli tämä niin sanottu opera live, jota ehkä voisi ennenkin sanoa, että se on siis tämmöinen niin kuin multimediateos, joka oikeastaan yhdistää hirveästi eri taiteen lajeja siinä. Se on samalla myös aika kantauttava, koska siinä tulee niitä ydinvoiman teemoja muun muassa, mutta ei niin kuin ehkä siis ei jotenkin sitä katsojan ja kuulijan kasvoja vasten hierottuna, että hän ei niin kuin siinä fiksaa tai ota semmoista fiksattua positiota. Ja ehkä siis siinä sen tyyppinen rajojen etsiminen ja rajojen venyttäminenkin näkyy siinä ihan selvästi tuon tyyppisessä toiminnassa, mitä Sakamoto teki. Ja ehkä se varmaan jollain tavalla voisi, niin kuin, jos sen yrittää puristaa joksikin yhdeksi ajatukseksi, niin on ehkä se, että Sakamoto on, että hän on niin kuin se kiinnostunut tavallaan niistä kaiken asioiden perusteista ja niin kuin myöskin näistä tieteellisistä kysymyksistä ja siellä, niin kuin, että mistä ne ajatukset ja katsantokannat niin kuin tulee, mutta jollain tavalla hänen niin kuin perimmäisenä kuitenkin niin kuin tärkeimpänä elementtinä hänelle on sitten, että onko se niin kuin elämää kannatteleva, onko se elävöittävää se toiminta vai että hän ei koskaan niin kuin juutu minkään kysymykseen semmoiseen niin kuin säkin pohjaan, että häntä niin kuin tyssää, vaan hän aina kuitenkin sitten käy sen kysymyksen läpi, mutta lopulta kuitenkin tämä tämmöinen elävöittävyys on niin kuin se, mikä häntä varsinaisesti siinä asiassa sitten kiinnostaa. Ja mä en ole tätä operaa nähnyt, mutta nimen perusteella niin se varmaankin kutakuinkin siihen suuntaan ne ajatukset siinä osoittaa. Voisiko vielä sanoa, että ehkä yksi, mikä on tuonut Sakamotolle paitsi laaja-alaisuutta ja sekä tieteen, muiden muusikoiden, taiteen, elämäntavan ja muuhun on se, että kuten mainitsin, hän on kuitenkin ollut hyvin pitkään New Yorkissa, jakanut elämän New Yorkin ja Japanin välillä ja toki matkustanut myös ja ollut pidempiä aikoja eri paikoissa. Ja se, että tietyllä tavalla ainakin Japanista päin katsottuna, niin Sakamoto on mielletty, että hän on ulkojapanilainen. Se on antanut hänelle, hän ei ole sidottu samoihin suhteisiin, samoihin oletuksiin kuin muut. Ja sen takia esimerkiksi Sakamoton kohtalaisen äänekäs poliittiset kannanotot, ekologiset kannanotot, tämän tyyppiset, niitä on siedetty, että niitä on kuunneltu sen takia, että hän on se meidän poika siellä maailmalla. Ja hän ei kuulu tähän meidän systeemiin, jossa on sovittu roolit ja tavat puhua. Ja se, että se tietty kansainvälisyys on antanut hänelle huomattavan paljon liikkumavaraa. Ja myös se, että hän on voinut sanoa vähän kontroversiaalisiakin asioita, koska hän ei ole tavallaan kiinni siinä systeemissä. Hän voi sanoa, että palaa New Yorkiin. Ja tavallaan monet ovat myös ehkä hakeutuneet
Sakamoton kanssa esimerkiksi keskusteluihin juuri sen vuoksi, että sitä kautta saa sanottua asioita, joita muuten välttämättä ei saisi sanottua. Ja tämä koskee etenkin niin kuin printtimediaa, koska tyypillisesti yhäkin Japanissa tämän tyyppiset kulttuurikeskustelut, nykyään niitä on toki niin kuin vaan audio-materiaalinen tarjolla, mutta perinteisesti ne äänitetään ja painetaan. Ja se, että voidaan painaa sellaisenaan, tai sitten itse asiassa ne painovaiheessa vähän siistitään vielä, laitetaan paremmat sanat, saadaan siitä niin kuin ryhdikkäämpää. Ja tavallaan silti sellaisesta painetusta keskustelusta, niin siinä tulee moniäänisyydet. Ja se, että se on ollut se tapa, millä saadaan mielipiteitä. Ei niin, että kirjoitetaan itse joku juttu, jossa sanotaan, että minä olen tätä mieltä ja perustellaan se, vaan pikemmin toisen kanssa tehdään. Niin se on se, jolla saadaan kulttuurista niin kuin osallistuvuutta. Ja mä luulen, että Sakamoto on hyötynyt siitä, että Sakamoto on nähty siinä kaverina, jonka kanssa se kannattaa tehdä. Joo, tästä on ehkä ihan pakko mainita, koska se on mielestäni hyvin kuitenkin niin kuin kertova, tai siis tämä osuu nyt vähän tavallaan niin kuin useampaankin aiheeseen, mitä tuossa mainitsit, mutta tietyssä mielessä, että mitä Sakamoto ajatteli tästä ajastaan siellä New Yorkissa tavallaan, että mitä se niin kuin oli, mitä hän teki, niin siinä hänen kirjassaan Musiikki vapauttaa, niin hän kertoo tämmöisen Kaskun keskusteluistaan tämän korealaisen, joka Japanissakin asuu, tämä taiteilija Namjoon Paik, joka oli, että hän ikuisesti muistaa tämän keskustelun, kun Paik sanoi, että korealaiset, että me ollaan metsästäjiä, että jos jossain on riistaa, niin korealainen asuu siellä. Jos se riista siirtyy, niin korealainen siirtyy, ja että hän seuraa sitä riistaa. Että japanilaiset on kalastajia. Ja Sakamoto niin kuin ajatteli sitten siitä, että siinä on kyllä totisesti jotain niin kuin toden tuntua, että tavallaan se ajatus siitä, että vaikka kalastus tapahtuu muualla, niin on joku, mihin se vene palaa, niin kuin, että se aina palaa siihen tiettyyn paikkaan. Ja hän tavallaan niin kuin ajatteli sitä, että hänen elämänsä New Yorkissa, niin se on oikeastaan tämmöistä niin kuin syvämeren kalastelua, mutta että hän ei halua kuolla missään, missä ei ymmärretä japania. Että jonain päivänä hän täältä kalastusretkeltä, niin hänen on palattava kotiin kuitenkin. Ja se oli mun mielestä ihan niin kuin kertova, joka tavallaan antaa semmoista niin kuin tiettyä raamia sille hänen kansainvälisyydelleen, että vaikka hän oli hyvin niin kuin kansainvälinen ja siinä mielessä, just niin kuin äsken sanoit, että hän pystyy tavallaan niin kuin, sanomaan asioita, joita hän ei olisi pystynyt Japanissa sanomaan, ja hänen ulkomailla asumisensa myös niin kuin vapautti hänet sanomaan ne asiat, niin silti hän ei ollut ikään kuin tietyssä mielessä niin kuin menettänyt niin kuin identiteettiään japanilaisena, että hän olisi jotenkin jättänyt koskaan Japanille hyvästä, ja vaan se oli ikään kuin tämmöinen jälleen yksi projekti, että hän kävi kalassa ja sitten päätti tulla takaisin kotiin kuitenkin sen jälkeen, että se on mun mielestä jotenkin hyvin kertova. Tuossa samalla toi peilautui semmoisen asian omalta osaltaan, mitä kummatkin olette tuoneet esille, että siis se, että Sakamoto myöskin toimi tässä maailmassa, hän nimenomaan ymmärsi sen, että toiminta ei tapahdu sen hänen yksilönsä kautta, vaan hän toimi, kuten sanoit, yhteydessä muihin, hän pystyi muiden, tai sitten siis syntyi jotain yhteistä, kun hän oli muiden kanssa tekemisissä ja toimi sitä kautta. Tähän ehkä myöskin rinnastuu se hänen poliittinen toimintansa, selkeämmin poliittinen toimintansa, josta hänet myös tunnettiin, koska hän, kuten sanottu, niin hänestähän tuli varsin painokkaiden painojen esittäjä niissä asioissa, mitä hän halusi tuoda esille, jotka nyt saattoi olla vaikkapa pasifistisia taikka luonnonsuojeluksellisia esimerkiksi, mutta ne saattoi paikantua tämmöisiin asioihin kuin vaikkapa Meiji Jingun metsä Tokiossa. Mutta ehkä vielä siis, koska tosiaan toi ajatus kansainvälisyydestä kuitenkin on hirvittävän kiinnostava ja oleellinen Sakamoton kannalta. Ehkä se, mitä voi näistä puheenvuoroista päätellä, on se, että tietysti se ainakin vapautti häntä johonkin, ja se ehkä laajensi hänen toimintamahdollisuuksiaan, ei perinteisessä mielessä siten, että hän meni toiseen paikkaan, jossa hän toimi sen koodiston mukaisesti, vaan oikeastaan ehkä jopa päinvastoin, että kuten musiikissaan, niin myös toiminnassaan sen tyyppinen rajojen ylittäminen, mitä hän teki hyvin konkreettisesti siirtymällä paikasta toiseen, niin myöskin
vapautti hänet jonkinlaisista kaavoista tai oletuksista, josta mulle tulee teille oikeastaan niin kuin vähän vaikea kysymys mieleen, jonka mä voin ensin esittää sen kysymyksen, antaa sitten hetken teille aikaa miettiä sitä puhumalla muuta, mutta siis tavallaan se, että tuli vaan siis mieleen tämmöinen ajatus, kun te olette kummatkin kuitenkin erittäin ansioituneita kääntäjiä, että voiko Sakamotoa ajatella jonkinlaisena toiminnallisena tai äänellisenä kääntäjänä myöskin. Ja tämä on siis, kuten sanottu, tämä on vähän hassusti muotoiltu, ja jos ette saa tästä mitään irti, voitte sanoa myös sen. Mutta siis tästä tulee mieleen runoilija Tanikawa Shuntarō, joka mun mielestä on yksi, ei pelkästään Japanin, vaan ylipäänsä siis maailmanlaajuisesti yksi kaikkein jotenkin osuvimmin musiikista kirjoittaneita runoilijoita, joka useissa runoissaan on tuonut esille sitä, että miten äänet voi kantaa ajan ja tilan yli. Ja kuten hän sen ilmaisee muun muassa runossaan Ongaku Futatabi, eli musiikki toistamiseen, niin se ääni, joka sieltä aina tilan yli kulkeutuu, niin hyväilee korvia, mikä viittaa siihen, että se oikeastaan ei edes edellytä minkäänlaista tulkintakerrosta siinä välissä tai välttämättä kääntämistä, mutta tapahtuuko kääntämistä ja kääntääkö Sakamoto? No, nopea vastaus mulla on ehkä se, että mä en sanoisi, että hän kääntää, tai sen määrittely ei ole ehkä niinkään tärkeää, mutta mun mielestä se, mitä se kääntämisen kanssa ehdottomasti jakaa, on tavallaan se, että joudutaan palautumaan niin kuin tavallaan, että kun siinä ollaan tekemisissä sanojen kanssa, mutta sitten ja sitä kautta tietysti niin kuin merkitysten, mutta erityisesti se, kun kääntää kielestä toiseen, niin siinä jatkuvasti kuitenkin törmää niihin asioihin, missä merkitys ei kantaudu, että on kulttuurieroja ja tämmöisiä, että jotkut asiat ei niin kuin, niille ei ole vastineita ja muita, ja silloin täytyy aina jollain tavalla palata semmoiseen niin kuin yleisinhimilliseen, että okei, mitä tässä, että jos ei tälle ilmiölle ole sanaa, niin täytyy tavallaan mennä semmoiseen niin kuin epäspesifiin tavallaan ihmiskokemukseen, että okei, mistä tässä on kyse, että onko tämä niin kuin hyvä asia, huono asia, että mikä voisi olla sitten semmoinen joku asia, mikä siihen valitaan, mikä tietyllä tavalla niin kuin signaloi sille niin kuin vaikka suomalaisille lukijalle, että ei voi vaan pistää siihen vierasta sanaa, jonka merkitystä kukaan ei ymmärrä, vaan täytyy jollain tavalla johdattaa kuitenkin semmoinen niin kuin sitten tunnereaktio, mikä jollain tavalla vastaa sitä, mikä se alkuperäinen on ollut, niin tavallaan se sukellus siitä merkityksestä ulos sinne niin kuin yleisinhimilliseen kokemukseen, niin se sukellustyyppinen asia, mitkä sitten niin kuin lopputulema käännöksessä ja hänen musiikissaan on varmasti eri asia, mutta se prosessi, minkä joutuu läpi käymään, niin mä luulen, että siinä on niin kuin se, mikä hyvin paljon niin kuin kääntämisessä ja hänen kysymyksissä, jota hän on tavallaan musiikista esittänyt, niin ne varmasti jakaa jotain rajapintaa ainakin siellä. Mä sanoisin niin, että kääntämisellä ei ole ehkä tekemistä Sakamoton musiikin kanssa ja syystä, että ne sanat. Koska tavallaan se, että jos hän olisi sanoittava musiikillinen ajattelija, musiikin tekijä, niin silloin kääntämisen kysymykseen joudutaan, mutta musta tuntuu, että se musiikki on tietyllä tavalla sellainen, joka ohittaa sen. Ja se, että sitten siihen voi kertyä niin kuin kerroksiksi niitä sanoja. Ja esimerkiksi mainitsemasi tämä runoilija Tanikawa, niin hänen poikansa Tanikawa Kensuke on muusikko, joka on myös tehnyt hyvin paljon musiikkia isänsä runoihin. Ja toisaaltaan Tanikawa itse on kirjoittanut, niin kuin sanoit, musiikista hyvin paljon. Hän on Mozartista oma runokokoelma ja hän on toistamiseen sanonut sen, että ilman musiikkia en kykenisi elämään, puhumattakaan kirjoittamisesta. Eli tavallaan Tanikawan lähde on selvästi se, että musiikki saa aikaan jotain sellaista, joka saa hänet voimaan tai eloisaksi, että se on se, joka jollain tavalla saa sanat pulppuamaan, jos näin voidaan sanoa. Ja musta tuntuu, että Sakamoton lähestymistapa ohittaa tavallaan sen kielen kysymyksen tai ne sanan kysymyksen siinä mielessä, että tietyllä tavalla ne musiikillinen maailma, äänet, soinnit, niin se on tietyllä tavalla purifioitu, se on tietyllä tavalla putsattu sellaisesta, joka
kantaisi merkitystä niin, että se pitäisi tavallaan, että se veisi jonnekin, vaan se, että kuulija saa kyllä täyttää niin ihan itse. Ja se, että suuntaa kappaleet antavat tai teokset antavat, mutta se, että se ei ole tavallaan ladattu samalla tavalla. Se on ladattu niin, että ahaa, tästä löytyy tämä, koska silloinhan käynnistyy se sanallistamisen ja kääntämisen prosessi. Musta tuntuu, että se on just sitä, mitä aikaisemmin sanoin, että jos joku yrittää, toinen kirjoittaa, esimerkiksi Yoshimoto kirjoittaa niin, että ei niin kuin ne sanat viettävät, vaan hankaa vastaan, niin ehkä Sakamotolla, en tiedä päteekö tämä kaikkea, mitä hän on tehnyt, mutta jotenkin tuntuu aika keskeiseltä se, että hän itse asiassa juuri se vastaan hankaminen on se, että hän pitää ne tuntemukset ja muut tavallaan poissa, ne jotka viettävät myös sanoihin. Että tavallaan pysyttäisiin niin kuin musiikissa ilman, että se on joku hyvin abstrakti asia, vaan sellainen, että kyllä ne niin kuin soundit kuljettavat meitä ja se, että ne voivat tyhjentyä ja täyttyä. Että jollain tavalla musta tuntuu, että siinä on se yksi, mikä on mahdollistanut hänelle hyvin niin kuin tavallaan lajityyppeihin tai tällaiseen niin kuin keskittymisen tai erikoistumisen niin kuin sen tyyppiset ansat ovat jääneet häneltä pois, koska hän on tavallaan vapaa menemään mihin suuntaan tahansa, missä on kiinnostavaa. Et se on ehkä se kameleonttimaisuuden niin kuin yksi taito. Ehkä jos analogia pitäisi sanoa, niin mä sanoisin, että se on enemmänkin niin kuin runoutta ilman sanoja kuin asian kääntämistä toiseksi. Eli voisiko silloin ajatella, että me ollaan jotenkin siis koko Sakamoton tuotannossa jonkun semmoisen yleisinhimillisen äärellä, jota on nimenomaan vaikeaa tai oikeastaan tarpeetonta purkaa tuon tyyppisiin segmentteihin, mitä toi kaikki edustaa, jos me puhutaan kääntämisestä tai jos me puhutaan genrestä tai jos me puhutaan nuoteista paperilla. Ne kuitenkin, tai sanoista, joilla on fiksattu merkitys, ne kaikki viettää johonkin suuntaan, mutta siis mun mielestä semmoinen, mikä ylipäänsä Sakamoto jotenkin yleisesti kuvaa, on se, että hän tietyssä mielessä pyrkii tuota kaikkea vastaan. Ja toisaalta toimijana tässä maailmassa hän myös ymmärtää oman paikkansa suhteessa kaikkeen muuhun, ja sitähän musiikki hyvin pitkälti aina on. Se on kuitenkin toimimista maailmassa, se on hyvin inhimillistä. Ja toisaalta niin kuin miten taitavasti tavallaan sit voi toimia. Musta esimerkiksi just elokuvasävellytykset, Sakamotolla on hyvä esimerkki siitä. Siinä on aika selkeä, että tässä 2,5 minuuttia, tässä 16 sekuntia tähän se pitää saada. Eli tavallaan se on hyvinkin niin kuin, hän voi tehdä sen äänellisen maailmansa, mutta se, että se elokuva on niin suuri projekti ja siinä on niin monta tekijää, että tavallaan silloin sen äänen on sovittava sinne mukaan ja se ei ole ilmaisevaa missään nimessä. Se on päinvastoin niin kuin hengitetään siinä koko suuressa niin kuin yhteysverkostossa kuvan ja kaiken muun kanssa ja ohjauksen. Ja se on itse asiassa hauska tämä elokuvasävellys siinä mielessä, että niin kuin hän on itse sanonut, että se on niin kuin yksi brutaaleimpia sävellyksen muotoja sen takia, että ei ole tavallaan, ei voi itse valita, mikä kappale siihen sitten tulee. Ja se, että kun haluaisi, että muusikko haluaa elokuvaan säveltää siihen kohtaukseen ja niin kuin laittaa kaiken sinne ja sitten ohjaaja sanoo, että eikö tohon ei ole musiikkia ja sitten, mutta kun että hän haluaisi sen jutun, että mä koen sen tällä tavalla ja näin, ja sitten kun näkee lopputuloksen, niin joutuu riitelemään ohjaajan kanssa ja sitten lopulta toteaa, että hyvä ohjaaja osaa pitää päänsä ja leikata kaiken ylimääräisen pois, vaikka saisi kuinka hyvän säveltänyt siihen, että jos ei se palvele sitä elokuvaa, niin sitten se ei mahdu siihen. Ja sitten aina lopputuloksen nähdessä on että ei, kyllähän oli oikeassa, että se semmoinen tietty niin kuin, brutaali prosessi, jossa joku sanoo, että toi ei kestäkään 16 sekuntia, vai sitten se kestää nyt 5 sekuntia. Ja se tavallaan se tietty hallinnasta irtautuminen siinä, niin hän kuitenkin niin moneen elokuvaan musiikkia sävelsi, että vaikka se on ollut tämmöistä niin kuin, tietysti mielessä raastavampaa kuin joku muu säveltäminen, niin selkeästi siinä on jotain siitä on myöskin saanut. Ja ilmeisesti siis juuri tämä Bertoluccin projekti oli kaikista haastavin, koska nyt mä en muista ihan tarkkaa viikkomäärää, mutta se oli muutama hassun viikon hän sai aikaa säveltää koko elokuvan musiikin. Ja kaikki mitä hän sävelsi, niin Bertolucci sanoi, että ei. Eli tavallaan se on ollut aikamoinen koulu ja siitä kuitenkin hän sai Oscarin ja sai muitakin palkintoja niin. Ja sen jälkeen tavallaan avautui se, että se on varmaan ollut se niinku mielettömin prässi. Se saattoi jopa olla, se ensimmäinen saattoi olla jopa viikko. Ja sitten hän sanoi tyyliin, että nyt vähintäänkin kuukauden, ja sitten mä muistan, kuka siihen sanottiin, että kuka se,
joku toinen säveltäjä. Ei kun niin oliko se tyylinen, että Morricone tekisi viikossa, niin sitten se osui vähän niin kuin Sakamotelle sillä, että ja sitten hän ryhtyi hommiin. Kai se ehkä sillä vähän enemmän sitten loppujen lopuksi oli sitä, mutta se oli niin kuin Bertolus jo osasi vetää oikeastaan narusta sanoa, että Morricone teki sitä viikossa. Siis mun mielestä siitä on nimenomaan siitä kirjassa Musiikkivapautta, jonka mainitsit. Olisiko siinä siis ainakin siitä kirjoittaa, mutta olisiko siinä peräti valokuvakin, kun se on siellä äänitysstudiolla, siellä on muusikot ja orkesteri valmiina. Ja Sakamoto vielä kirjoittaa nuotteja, jotka äänitetään 5 minuutin päästä. Eli se siis tehtiin aivan uskomattomalla aikataululla ja hän siis suoriutui siitä tietysti todella hienosti. Ja vielä jotenkin, siis ehkä voi olla, että tietysti tuommoinen niin kuin tietynlainen kova koulu, mikä tuossa on taustalla, siis näkyy myös Merry Christmas Mr. Lawrenceissa, koska silloinhan siis Kitano Takeshi myöskään ei ollut näytellyt elokuvissa. Ja he olivat yhdessä kuulemma marssineet Oshiman puheelle ja sanoneet, että niin kuin, ensinnäkin Sakamoto oli sanonut, että hän haluaa säveltää, että sitten hän voi tulla mukaan, jos saa tehdä musiikin. Ja toiseksi, että me ei olla niin kuin kokeneita. Ja Oshiman kuitenkin häntä, ehkä sulla on Miika vielä jotain muuta tietoa niin kuin vanhempien kautta, mutta häntähän pidettiin aika kuitenkin niin kuin tiukkana, kovana tyyppinä, niin he olivat sanoneet, että tulevat siihen sillä ehdolla, että Oshima ei heille suutu. Ja sen takia Oshima oli sen raivon, minkä oli meinannut suunnata Sakamotona Kitano, niin oli purkanut sen sitten muihin ihmisiin kuvauksessa. Ilmeisesti oli, ja Roger Pulvers oli mukana tässä elokuvan teossa, ja hän oli siis näytelmäkirjailija, ohjaaja, joka toimi Japanissa ja otettiin elokuvaprojektiin mukaan, koska hän oli tehnyt myös elokuvia. Ja Roger Pulvers sai tehtäväkseen pitää nämä 2 sittemmin supertähdeksi tullutta Kitano Takeshin ja Sakamoton, että ne pysyy niinku kaukana Oshimasta ja Oshima pysyy niistä kaukana. Ja se, että viesti niinku kuljettajana käytetään jotakin muuta, että ne ei osu samaan. Ja sitten toisena tehtävänä oli annettu heti, että mä kuitenkin itketään ihmisiä, joten sä sitten käyt kuivaamassa niiden kyyneleet, oli Oshima sanonut Pulversille. Ja Pulversin muistelmissa on aika hauskoja tarinoita myös siitä, miten siinä oli ihan yhtä lailla jännitystä, koska oli aika tiukka aikataulu ja poikkeuksen vaativa ja hieman tiukahko ohjaaja. Katselen tässä meidän ajankulua ja kelloa. Olisikohan nyt semmoinen hetki, että jos teille hyvä yleisö olisi kommentteja tai kysymyksiä, niin sana on teidän. Joo, mä mietin sitä, kun aikaisemmin puhuttiin tuosta niinku keinotekoisuudesta ja luontosuhteesta ja siitä, miten tavallaan luonnollisen purkamisen kautta ja keinotekoisuuden kautta käymällä päästään niinku siihen, että ihminen voi ymmärtää sitä, mitä tehdään, niin onko siinä aina, siis musiikki on tietysti inhimillistä toimintaa, mutta onko voitu myös mennä niinku sen ulkopuolelle, että mitä ihminen voi ymmärtää ja onko se aina keskiössä, että pitääkö ihmisen aina ymmärtää? Tuo on erittäin osuva kysymys juuri toi, että pitääkö edes ymmärtää, tai toisaalta on ehkä niin kuin vielä se, että mitä me sitten oikeastaan pyritään ymmärtämään. Et mun mielestä ne on siis niitä kysymyksiä, mitkä Sakamoto jotenkin kaikkein osuvimmin niissä viimeisissä levyissä, mistä on ollut puhetta, niin asettaa, mikä siis samalla tulee mieleen esimerkiksi jostain minimalistisesta musiikista tai vastaavasta, että siinä tavallaan siirrytään niin selkeästi sanojen ja konkretian toiselle puolelle, että se ilmaisee jotain, mikä voi, jos käytetään termiä ymmärtää, me ei ole pakko edes puhua ymmärtämisestä, mutta jotain, mikä voi tulla meille intuitiivisesti. Ja sikäli ikään kuin luonnostaan Sakamoto mun mielestä tekee sitä. Epäilemättä ehkä voisi lisätä vielä se, että tavallaan se niin kuin upottautuminen luontoon, metsään, vuorille, sateeseen, tuuleen, näin poispäin, niin tavallaan se on se, joka tavallaan se ihmisen kokemuskertymää tuottaa, ja se on ruumiillinen, se on kokonaisvaltainen kokemus, ja se, että mitä siitä tavallaan kypsyy, niin on aavistus, vainu, haju, että on jotain hajua jostakin. Ja se, että monesti se tavallaan chokkaan on se, mitä se japanissa sanotaan, se on monesti itse asiassa paljon oleellisempia varmasti musiikin tekemisessä kuin se, että onko se ymmärretty tai tavallaan missä määrin, onko vai eikö ole. Tavallaan ehkä jopa kysymys on tavallaan aika epäoleellinen tuossa, koska tavallaan se kokemuksellinen niin kuin kertymä, sen rikastaminen, sen vivahteiden niin kuin lisääntyminen, niin se riittää itse asiassa siihen, että ihminen herkistyy. Ja mun mielestä silloin siis vielä, voin ottaa, jos mä annan Alekselle tuo, mutta sillä aikaa voin sanoa sen, että
että siis jompikumpi teistä viittasi aikaisemmin siihen, että puhuttiin siitä minästä siinä musiikissa, mutta tavallaan se, että mihin oikeastaan tuon tyyppinen uppoutuminen esimerkiksi voi johtaa, on se, että siellä ei enää ole niin selkeää minää, joka sitten musiikissa tämmöinen tietynlainen subjekti tai minuus voi johdattaa johonkin suuntaan. Kun se poistuu sieltä, niin se mahdollistaa sen uppoutumisen. Joo, siis enemmän tavallaan siis täsmälleen samaa mieltä, mutta jos vielä eri tavalla sen, miten se itselleni tavallaan sinne sanat tuli, niin että siinä on ehkä enemmän kuin ymmärtämisestä, niin asiat tulee tavallaan jaettaviksi, että niihin pystyy osallistumaan, kun on tavallaan se joku sörkintä tai muu tehty, niin tavallaan sen kautta se niin kuin avautuu, kun me ymmärretään tai tavoitetaan se joku juttu siinä, niin se on ehkä tavallaan, että se ymmärtäminen on vähän niin kuin vaikea ehkä terminä siihen. Kiitos. Kiitos hyvästä kysymyksestä. Miltäs meidän yleisö muuten näyttää? Onko kysymysmerkkejä pään päällä ja voidaanko niihin tarttua? Sillä aikaa kun mietitte, niin mä vielä tekee mieli yksi lisätä tuohon, että tavallaan sellainen, jos ajatellaan, että haetaan sitä musiikkia tai niin kuin edes äänimaailmaa, niin se, että varmaan buddhalaismunkit on hyvä esimerkki siitä, miten aamulla istutaan, möllötetään, mietiskellään, sitten käydään pesulla, syödään, kuurataan lattioita, luodaan lunta, mitä lie ikinä onkaan. Tavallaan sellaiset niin kuin hyvin arjen toistamisella, niin tavallaan ollaan hyvin luontomaisessa tilassa, harvemmin ihan keskellä kaupunkia, vaan pikemminkin vuoreltaessa niin kuin syrjässä, luonnon kaunilla paikalla. Ja tavallaan kun siinä tätä arki on tavallaan ohjelmoitu, eli tavallaan se on luonnollinen sellainen päivän kulku, mutta se on ohjelmoitu niin, että siinä on just se, miten ihminen sörkkii. Ja tavallaan se sörkkimisellä saadaan irti se, niin kuin, ne kuvitelmat niistä. Niin silloin todennäköisesti luonto puhuu. Ja ehkä tavallaan se niin kuin vuorille meneminen, niin Sakamotolla se on saattanut olla New Yorkin menemistä. Miksei New York voi olla vuori? Että tavallaan se ei katso sitä niin kuin perinteistä, että se pitää olla juuri tietynlainen, vaikkakin luontoympäristö epäilemättä on elävämpi. Että betonissa ihminen kuolee. Jatkoanekdootti siis tähän New Yorkin aikaan se, että jos Sakamoto laitettaisiin temppeliin, niin hän olisi laittanut sinne soundtrackin, koska tästähän on tämä juttu, kun hän New Yorkissa asuessaan kävi usein tässä Kajitsu-nimisessä japanilaisessa ravintolassa, joka oli tämmöinen Michelin ravintola, ja hän arvosti pääkokkia ja rakasti käydä siellä, mutta se oli sietämätöntä, koska se oli niin huono taustamusiikki. Joten hän loppujen lopuksi sitten kirjoitti kokille kirjeen, että kaikella kunnioituksella, että rakastan ruokaanne ja haluaisin käydä ravintolassanne useammin, mutta teidän musiikkinne on karmea, että kuka sen on päättänyt ja voitteko antaa minun suunnitella teille soundtrackin tai tämän niin kuin taustamusiikin sinne ravintolaan. Ja se oli sitten musiikki, joka oli tämmöistä jotain yltiöpäistä huonoa brasilialaista musiikkia ja jatsia, joka ei sovi sinne, niin se oli tullut Japanin pääkonttorilta, oli tullut tämä taustamusiikkilevytykset, mutta he suostuivat sitten siihen, että Sakamoto saa kuratoida sen taustamusiikin, ja näin he sitten teki. He teki erilaisia soittolistoja, ja sitten he kävi vaimonsa ja kavereissa kanssa sitten istumassa siellä syössä, että ei, että tämä on vähän liian tummaa, että täällä kuitenkin aurinko paistaa, ja täällä on tämän väriset seinät, että oikeastaan pitää vähän keventää, ja loppujen lopuksi sitten tuotti tämmöisen vähän päälle 50 kappaleisen soittolistan, jota siellä sitten soitettiin taustamusiikkina. Kunnes sitten se ravintolasta ei ole nykyään se 22 vuonna, tai ehkä se korona sitten vei, mutta Spotifysta löytyy edelleen tämä Kajitsun taustamusiikkilista, jos sitä haluaa käydä kuuntelemassa. Mutta siinä on selvästi tuotu niin kun suuren kaupunkimaisemaa tai kaupunkiympäristöön tällainen pieni maisema, mutta ehkä siinä on jotain, että onhan Suomessa tai Helsingissäkin esimerkiksi tiettyjä julkisia tiloja, joissa soi musiikki, ei vaan siis kauppojen musiikki, vaan ajateltu musiikki sinne. Esimerkiksi klassinen rauhoittamassa nuoria asemilla tai muuta tämän tyyppistä harjoitetaan. Mutta se, että esimerkiksi niin kuin aktiivinen musiikkimaiseman tekeminen, niin sitä ehkä täällä vähän vähemmän. Ja Sakamoto on yksi, mutta on eri elokuvista ja musiikin tekijöistä poimittu
lyhykäisiä, esimerkiksi junien hälytysäänet on otettu jostain elokuvasta tai jonkun säveltäjän kappaleesta. Tavallaan se ihan muutaman sekunnin pätkät, kun liikkuu vaikka Tokion kaupunkialueella, niin tuovat mieleen, ai niin se kappale, ai niin toi säveltäjä, ai niin tämä tunnelma. Ja tavallaan niin kuin, sillä tavalla on luotu myös tämä musiikkimaailma, että se on tavallaan niin kuin, se ei ole yhden miehen soundtrack niin kuin tuossa ravintolassa, mutta tavallaan se on yksi tapa tuoda ehkä luonnollista, joka on kuitenkin niin kuin keinotekoista. Ja ehkä samalla siis tuosta myös johtaa siihen, siis Japanissa toki ylipäänsä toi tilojen luominen musiikilla on ihan erilaista kuin Suomessa eri tasolla, mutta et siinä mun mielestä Sakamoto on hyvin oivaltanut, että musiikki myös on tilaa ja ääni voi olla tilaa. Ja vielä siis tuli mieleen noista lyhyistä, mainitsit myös noista elokuvasoundtrackeista, niin onhan siis Sakamotollahan on niillä soundtrackeillakin on siis lähes kirjaimellisesti, ellei peräti tasan niitä 16 sekunnin kappaleita, mitkä siinäkin mainitsit. Siis on jopa orkesterilevytyksinä, mutta ei siinä tarvita enempää. Olitko sanomassa? Voin silti sanoa sen, että vielä jos teillä on kysymyksiä, niin... Itse asiassa se, mitä tässä niin kuin jännitetään, mistä on keskustelu käyty, mutta tietääkseni ei vielä tullut päätöstä, että mihin Tokion asemalle sijoitetaan Sakamoton musiikkia. Se on tietysti aika oleellinen tieto, eikö totta? Mistä tulee vielä mieleen, kun ollaan muutenkin puhuttu monipuolisuudesta, niin on se Suomessa on pakko mainita se, että Sakamoto on Nokian erääseen matkapuhelimeen tehnyt äänet. Muistaakseni vuonna 2005, mutta vuosi voi nyt mennä väärin, mutta niillä hujakoilla. Erinomaista. Saadaanko me vielä mikrofoni? Se riittää, mutta sitten me halutaan vielä nauhalla. Eli no sekin käy tietysti, no joo. Te olette varmaan nähnyt Sakamoton livenä. Muistellaanko vähän niitä kokemuksia? Joo. Tarkoittaneet konsertteja että muuta. Konsertissa useampakin otteeseen hyvin erityyppistä sekä sitä menevämpää, popahtavampaa sellaisessa mä oon kuunnellut konsertissa, että sitten hänen pianoteoksia, en ihan näitä viimeisiä kylläkään. Mutta hän on aika hyvä joukkuepelaaja. Ja se, että vaikka Sakamoto on se, joka on se nimi, joka meidät sinne kaikki saa paikalle, niin se, että kaikki muut soittajat, jotka ovat bändissä olleet mukana tai orkesterissa, niin se, että jollain tavalla aika nopeasti sellainen vaikutelma, että olipa keveämmästä musiikista tai vähän enemmän klassisemmasta kyse, niin se, että yhteys on hirvittävän hyvä. Eli tavallaan pientä sellaista niin kuin vapaata, niin kuin free jazz-tyyppistä asennetta on havaittavissa. Että kappale antaa vähän niin kuin suuntaa, että jokin menee jopa tonne päin, mutta ei tiedä, miten sen kiemurtelee. Että sen tyyppinen on musta konserteissa ollut Sakamotolla hauskaa. Ja sitten taas pianokappaleet, niin vähän niin kuin jo puhuttiinkin, niin se, että ne tavallaan muuttuu matkan varrella, että ne ei koskaan se kappale ihan samalta kuulosta, eikä edes siihen pyritä, niin se on näin niin kuin kuulijan näkökulmasta, niin kutsuu osallistumaan eri tavalla. No siis joo, tämä on kysymys, johon en haluaisi vastata johtuen siitä, että minun ja Sakamoton live-esiintymisten kohdalla on tapahtunut jonkinlainen kirous, koska on ollut 3 sellaista kertaa, että on konkreettisesti tiedossa, että mä oon menossa kuuntelemaan Sakamotoa livenä ja se on peruuntunut syystä tai toisesta. Annoin sulle vastaus suoraan, koska oma tarinani on sama, että en koskaan ole nähnyt livenä. Kerran olinko jo sitten ostanut liput Lontooseen, kunnes tuli sitten joku toinen matka, johon mun oli pakko tyyliin mennä, ja sitten se olisi ollut vielä tämän, että hän olisi soittanut tämän levyn 1996 kokonaisuudessaan siinä konsertissa, ja se edelleen kirveltää, kun sitä miettii. Ja viimeinen oli sitten kun hän oli jo sitten niin sairas, että ei enää keikkailut, mutta tuli tämmöinen virtuaalikonsertti, jossa sai jo niin kuin nostaa liput, että sitten hän soitti pianoa ja se oli täynnä kameroita ja se oli semmoinen niin kuin internet-virtuaalinen konsertti, että Sakamoto hänen ei tarvinnut matkustaa, mutta se meni niin täyteen, että sinne vaikka kaikkeni tein, en sinnekään sitten päässyt.
Sehän tietysti on, kuten tässä on tullut esille, on siis sääli meidän kannalta, että meille on käynyt näin. Se on kuitenkin, musiikki on ihmisten välistä toimintaa aina myös yleisön huomioiden, ja siinä tapahtuu hyvin ainutkertainen kohtaaminen joka kerta, kun näin on. Toisaalta Sakamoto myös on levyttänyt teoksia, jotka, tai jos käytetään sanaa ääniä tai musiikkia, joka ei missään muualla voi toimia kuin levynä, ja ne taas on sitten erilaisia kohtaamisia sen äänen ja kuulijan välillä. Meillä on vähitellen aika tulossa sikäli päätökseensä, että me lopetetaan se musiikilla, kuten aloitettiinkin. Varmasti me kaikki voidaan vielä mielellämme vastata kysymyksiin, jos tänne jäädään paikan päälle, mutta semmoinen ihan lyhykäinen kysymys vielä teille kummallekin on se, että minkä kappaleen toivoisitte, että kun tänä iltana meidän yleisön jäsenet menevät kotiinsa ja laittavat soimaan, niin minkä kappaleen toivoisitte, että siellä laitettaisiin soimaan? Mulle taitaa tulla ensimmäisenä mieleen, tai niitä on paljonkin, Sakamoton kappaleet, jotka soi päässä, mutta täytyy myöntää, että hänen yhteistyöntä Oulikki Taikon kanssa Bibo no Aozora, kaunis sinitaivas, on itse asiassa käsittämättömän hieno. Se on korvamato, jos sellaisen musiikillisesti haluatte. Bibo no Aozora. No kun alussa jo mainostettiin tätä Merry Christmas Mr. Lawrence soundtrackia, niin sen ulkopuolelta, vaikka sitäkin tietysti suosittelen, niin kenties tämä Bertoluzzin Viimeisen keisarin tunnuskappale, joka soi siinä elokuvassa lopputekstien aikana, niin se on upea, koskettava, varsinkin muistaen tämän, kuinka vähän hänellä oli aikaa sen säveltämiseen. Entä Lasse sinä? Mun tapauksessani valintaan tältä mainitulta Async-levyltä vuodelta 2017 kappale Zyde, eli epäyhtäaikaisuus, koska se saa ihmisen hengittämään epäsynkronissa. Kiitos paljon Miika ja Aleksi. Lämmin kiitos meidän yleisölle.